Armoton aurinko sytyttää Tasangon tuleen. Joet kuivuvat, ja vihreät laitumet ovat menneisyyttä. Vesi, enemmän kuin välttämättömyys, on tullut etuoikeus. Keskellä tätä kuivaa ekosysteemiä, jossa vain kulaus tätä elintärkeää nestettä on kullan arvoinen. Silmiemme eteen kohoaa makean veden paratiisi, joka tarjoaa turvapaikan ja palauttaa elämän tuhansille janoisille ihmisille. Tämä on Kangapan, villieläinten keidas kuivan kauden vaivaaman aavikkosavannin sydämessä. Elefanttilaumat matkustavat kilometrien päähän saavuttaakseen tämän arvostetun määränpään, jossa ne voivat sammuttaa janonsa ja nauttia virkistävästä kylvystä. Paviaanit toivottavat tervetulleeksi muukalaiset, jotka vierailevat heidän kotonaan. Ja virtahepo menee kasteluaukon syvimpään kohtaan, jotta se ei menetä etuoikeutettua asemaansa. Lintuja laskeutuu sadoittain nähdessään elvyttävän kosteikon, eivätkä ole varmoja, onko se totta vai ahdistava lämpö temppuilee heidän mielessään, ja antiloopit ja seeprat liittyvät nopeasti joukkoon tänä keväänä, jäänen luontoäidin armosta kilometrien pituisen eloton savannin keskellä. Jopa hyeenat, kiihkeät lihansyöjät, ovat tervetulleita. Tällaisessa ankarassa kuivuudessa he luopuvat julmuudestaan ja asettavat janonsa sammuttamisen etusijalle. Villisijat ja puhvelit saapuvat viimeisiksi ja liittyvät tähän maanpäälliseen paratiisiin, joka on viimeinen elämäntoivo kymmenien kilometrien päässä. On yksinkertaisesti luonnon spektaakkeli nähdä niin monia lajeja kokoontuneena yhteen paikkaan ja kaikkia ajaa halu selviytyä. Mutta aivan kuten tämä kosteikko antaa elämän muutamassa sekunnissa, se myös vie sen pois. Rauhallelta näyttäneestä juomavedestä tulee esiin villi panssaroitu krokotiili. Häikäilemätön peto, joka ei epäröi niellä ketään varomatonta, joka uskaltaa tulla lähelle siemaukselle. Ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut, ainoa todiste on veren tahriintunut vesi ja ahnean matelian kylläinen vatsa. Tämän pyhän veden sivujoen ympäristö ei myöskään ole vapautettu savannin vaaroista. Elävältä painajaiselta näyttävät leijonalaumat sieppaavat nämä janoiset matkailijat, jotka näkevät viileän laguunin viimeisenä toivonaan. Kun päiviä ilman elintärkeää nestettä, monet sorkka- ja kavioeläimet menehtyvät vain muutaman metrin päässä rannasta näiden luonnonvaraisten kissaeläinten käsiin, jotka käyttävät hyväkseen tarvetta herättää pelkoa puremillaan. Yöllä, kun aurinko antaa tauon Tasangon tukahduttavasta kuumuudesta, villileopardi ilmestyy niittyjen joukkoon, vaeltelee onnetonta saalistaan varjoista ja näkee meripihkan ruskeissa silmissään kuoleman peitteen. Sen uhrien itku on ainoa todiste pimeydessä tapahtuneesta kauhusta. Tässä keidassa luontoäiti vetää ehkä ohuimmat rajat elämän ja kuoleman välille. Pohjois-Zimbabwessa Manapulsin kansallispuistossa sijaitseva Kangapan on luonnollinen Tasangon syvennys, joka varastoi merkittäviä määriä vettä ympäri vuoden. Vaikka sadekauden aikana tämä luonnollinen lampi tulvii tuhansia metrisiä tonneja elintärkeää nestettä, ottaen huomioon luontoäidin resurssien runsaus ja tuhlauksen koko savannilla, harvat ihmiset ovat kiinnostuneita vierailemaan tällä ylivuotavalla kosteikkoalueella. Juuri kun kuivuuden tuomat ankarat ajat saapuvat, Kangapanista tulee pakollinen pysähdyspaikka satojen luonnonvaraisten lajien matkalla. Koska 20 kilometrin säteellä ei ole tippaakaan vettä, tästä sivujoesta tulee tuhansien janoisten olentojen unelma. Tuhansien sadekauden sateista, varastoituneiden litrojen sekä Zambezi-joen pohjaveden ansiosta Kangapan on luotettava elintärkeän veden lähde, vaikka savanni muuttuu kuiviksi autiomaaksi. Ottaen huomioon sen aseman tuhansien lajien turvapaikkana, villieläinten todellinen räjähdysmäinen kastelupaikka tapahtuu juuri silloin, kun luontoäiti näyttää vihamielisimmän puolensa ja syöttää muun ekosysteemin loputtomaan janoon. Jotkut lajit, jotka ovat tulleet yksinkertaisista vierailijoista, ovat kuitenkin asettuneet ja valinneet Kangapanin tervetulleeksi kodiksi. Näihin kuuluu oliivipaviaaneja, virtahepoja, haikaroita ja tietysti tuhansia kaloja, jotka nauttivat näistä loputtomista sivujoista ympäri vuoden. Elämä on hyvää kaikille näille tämän keitaan pysyville asukkaille. On kuitenkin parasta katsoa kahdesti veteen ennen siemailun ottamista,
koska se voi olla viimeinen. Kun upea virtahepo sukeltaa kaukaisuuteen, huolettomat haikarat valmistautuvat viilentämään vesiroiskeella. He eivät tiedä, että pinnalla kelluvalta yksinkertaiselta tukilta näyttävä 4 metriä pitkä matelia odottaa oikeaa iskemishetkeä. Villi afrikkalainen krokotiili, joka piilee antamatta pienintäkään vihjettä läsnäolostaan, on toinen niistä villiasukkaista, jotka ovat tehneet Kangapanista pysyvän kodin. Kuitenkin toisin kuin sen naapurit, tämä hurja matelia on kaikkea muuta kuin tervetullut. Tämä häikäilemätön peto hyppää millisekunneissa jättimäiset leuat auki, ilman että edes haikara tietäisi, mitä tapahtui, ja syö puolustuskyvyttömän linnun yhdellä puremalla. Leualla, jossa oli yli 80 hammasta ja valtava voima, et voinut tehdä mitään välttääksesi joutumisen tämän valtavan tappajan ruokavalioon. Juuri niin kuin se näyttää, se katoaa hämärään veteen ja syö saaliinsa jäännökset syvyyksien rauhassa. Mutta lähes tonnin painava, alle 4 kilon painava haikara ei toimi edes välipalana tälle nälkäiselle lihansyöjälle. Krokotiili, joka pystyy syömään jopa puolet painostaan yhdellä aterialla, on päättänyt jatkaa metsästystä, joten kaikkien tämän kosteikkoalueen vierailijoiden tulee pysyä valppaina kaikkeen, mikä liikkuu veden alla. Vaikka se ei koskaan hylkää niin kohtuuhintaista saalista kuin puolustuskyvytön haikara, suurin osa tämän pelätyn matelian ruokavaliosta koostuu kalasta. Kun otetaan huomioon sen uskomattomat kyvyt vedessä, kun nisäkkäät käyttävät näitä vesiväyliä selviytyäkseen, panssarikrokotiili käyttää niitä kuljetusvälineenä tuodakseen kauhua tilapiaan ja monniin, jotka siihen asti olivat uineet rauhallisesti. Joskus tämän vesien päällikön ei tarvitse edes yrittää metsästää näitä sivujokia täyttäviä kaloja. Odottaessaan kärsivällisesti he menevät usein tietämättään matelian leukoihin, joiden on sitten tehtävä yksinkertainen tehtävä niellä saaliinsa. Kun Tasangon asukkaat kärsivät ensimmäisten helleaaltojen vaivoista, ahne krokotiili odottaa kärsivällisesti, mikä on hänelle ennennäkemättömän runsauden aikaa. Yksi ensimmäisistä lajeista, jotka vierailevat Kangapanilla etsimään siemausta elämään, on janoinen gnu, joka päivittäisellä jopa 12 litran elintärkeän nesteen kiintiöllä tekee kirjaimellisesti mitä tahansa janonsa sammuttamiseksi, vaikka se merkitsisikin kävelemistä kyltymättömän lihansyöjän ansaan. Heti kun nisäkkäät saapuvat uuvuttavalta marssilta kuivuneen Tasangon halki, he eivät tuhlaa aikaa ja suuntaavat suoraan kohti kaivattua siemausta. Vaikka nämä sarvilliset olennot ovat yleensä äärimmäisen varovaisia lähestyessään kosteikkoja, ja he ovat hyvin tietoisia niiden sisältämistä vaaroista, mutta useiden päivien jälkeen, kun he eivät muista muuta kuin muistoa vedestä, he heittävät kaiken varoituksen tuuliin, ja yhdessä hetkessä tuo ilo muuttuu kauhuksi. Villikrokotiili on antanut tuomionsa, noussut vedestä ja vetäen mukanaan yhden sorkka- ja kavioeläimistä. Vaikka gnu taistelee kaikin voimin, se ei voi tehdä mitään tätä jopa 2 kertaa painavampaa mateliaa vastaan. Heti kun se vangitsee sen raivokkaalla puremallaan, se vie sen heti syvyyksiin, missä sama vesi, jonka oli tarkoitus antaa sille elämä, hoitaa loputkin työt ja hukuttaa saaliin. Kun jättiläinen gnu on parhaimmillaan, lihansyöjä omistautuu nauttimaan valtavasta saaliista. Upeaa purenta käyttäen krokotiili repii suuria paloja gnuun herkkää lihasta ja nielee ne kokonaisina, koska sen leuat eivät salli sen pureskella. Vaikka se on raakaa, totuus on, että muille sorkka- ja kavioeläimille tämän pelätyn metsästäjän vatsan täyttäminen on helpotus, sillä se antaa heille mahdollisuuden nauttia kosteikosta ilman huolta siitä, että matelia nielee heidät, ainakin hetken, kunnes se lähtee jälleen metsästämään ja vaatii uuden uhrin. Mutta kaikki Kangapaniin tulevat janoiset vierailijat eivät ole silmiinpistävän etäisyyden päässä verenhimoisen Niilin krokotiilin puremasta. Niin paljon kauhua kuin sen leuat aiheuttavat gnuille, haikarille, antiloopeille ja kaloihin. Jättimäisten afrikkalaisten norsujen saapuessa matelia on ovela ja tietää, milloin on kunniallisen vetäytymisen aika. Nämä jopa 10 tonnia painavat pedot nisäkkäiden sijaan muistuttavat valtavia eläviä vuoria.
Kuivana kauden aikana tämä kastelupaikka on yksi näiden jättiläisten suosikkikohteista, sillä veden runsaus on enemmän kuin taattu. Tällaisella maineella keidas voi isännöidä jopa useita kymmenien yksilöiden laumoja. Sen lisäksi, että norsut ovat planeetan suurin maaeläin, tässä kuivassa savannissa norsuilla on kadehdittava asema, ja ne ovat yksi eniten vettä selviytyäkseen tarvitsevista lajeista. Kun aikuinen kuluttaa jopa 200 litraa päivässä, vain kangapanin kokoinen kosteikko voisi vastata tällaiseen kysyntään. Saavuttuaan kevääseen, aivan kuten gnu, nämä jättiläiset eivät tuhlaa aikaa ja menevät suoraan nauttimaan elintärkeästä nesteestä. Kun päiviä ei ole ollut muuta kuin muistoa siitä, mikä oli kerran virkistävä siema, nämä patchynahkaiset eivät aio juoda liian vähän. Vaikka he näyttävät käyttävän runkoaan juomaan suoraan lammikosta, he itse asiassa imevät vettä hetken ja valuttavat sen sitten suoraan suuhunsa. Jopa 9 litran tavaratilan tilavuudella nämä hellävaraiset hampaita toistavat tämän prosessin useita kertoja, kunnes ovat lopulta tyytyväisiä. Kummallista kyllä, sen lisäksi että afrikkalaiset norsut ovat yksi eniten vettä tarvitsevista lajeista, ne ovat myös niitä, jotka hukkaavat eniten tästä halutusta nesteestä. Pitkän matkan jälkeen päästäkseen tähän keidaan nämä nisäkkäät pakenevat tasangon ahdistavaa kuumuutta virkistäytymällä. Jotkut haluavat upottaa itsensä lammen syvimpiin osiin, kun taas toiset käyttävät mieluummin runkoaan kastelukannuna valtavan ruumiinsa yli. Sen lisäksi, että nämä kylvyt auttavat säätelemään lämpötilaansa, ne auttavat poistamaan loisia heidän ihostaan ja tarjoavat suojaa auringolta. Tietysti tämän henkilökohtaisen hygienian ajan voi kääntää myös vapaa-ajan hetkeksi, jossa varsinkin pienimmille on hauskaa leikkiä vedellä, ja miksi ei. Joskus mutakylpy ei koskaan satuta ketään. Vaikka useimmat tämän rikkaan ekosysteemin lajit pitävät norsujen läsnäoloa tervetulleina, ehkä kaikki eivät ole niin iloisia heidän saapumisestaan. Tietenkin krokotiileille näiden jättimäisten petojen saapuminen rantaan tarkoittaa, että heidän on luovuttava metsästyksestä ja etsittävä turvaa kosteikon syvemmistä osista. Jopa uskaltaminen haastaa jommankumman näistä jättiläisistä voi tarkoittaa, että nisäkkäiden jättiläiskäpälä katkaisee selkärangan kahtia. Samoin matelioiden pieniä nisäkkäitä, elefantteja, vastaan tekemät pelottavat väijytykset voivat johtaa jopa 3 metrin pituiseen keimaan, joka lävistää heidän vatsansa. Kun krokotiilit ovat kaukana rannasta, virtahepot ovat toinen kangaruupanin asukaslajeista, jotka eivät ole kovin tyytyväisiä uusiin vuokralaisiinsa. Suuremman kokonsa vuoksi norsuilla on taipumus työntää virtahepoja pois kosteikkoympäristöstään. Ongelmien välttämiseksi nämä vedessä elävät kasvinsyöjät mieluummin tottelevat potkimatta, mikä antaa harmaille jättiläisille mukavammat tilat. Juuri ilmestyessään se katoaa sameaan veteen ja ahmii saalinsa jäännökset syvyyksien rauhassa. Mutta lähes tonnin painoinen, alle 4 kiloa painava haikara ei riitä edes välipalaksi tälle nälkäiselle lihansyöjälle. Krokotiili, joka pystyy syömään jopa puolet painostaan yhdellä aterialla, jatkaa päättäväisesti metsästystä. Kun ruoan saatavuus näyttää olevan kriittisellä tasolla, nämä taitavat kasvinsyöjät, jotka osoittavat sopeutumiskykyään, kaivautuvat kuivaan maahan hampaillaan ja kuonoillaan etsiessään juuria, mukuloita ja muita välipaloja, jotka eivät ole lainkaan merkityksettömiä niukkuuden aikoina. Nisäkkäät kuten antiloopit, seeprat, gnuut ja paviaanit ovat eniten tyytyväisiä runsaiden norsujen saapumiseen, sillä nämä jättiläiset suojaavat kastelupaikalla ahneiden petoeläinten hyökkäyksiä vastaan. Heti kun villileijona ilmestyy lähteen lähelle etsimässä kulausta vettä tai kenties avutonta saalista, samalla kun useimmat tämän keitaan villiasukkaista pakenevat kauhuissaan, norsut eivät edes hätkähdä, vaan katsovat näitä lihansyöjäeläimiä suoraan kuoleman täyttämiin silmiinsä. Vaikka he ajoittain sietävät omituisen kissaeläimen ei-toivottua vierailua, niin kauan kuin se ei ole heidän tiellään, pitkäaikainen oleskelu voi lisätä jännitystä ilmassa.
ja nämä lempeät jättiläiset jättävät kohteliaisuuden väliin ja hyökkäävät hyökkääjiin massiivisella kehollaan. Pelkkä kosketus yhdellä sen terävistä hampaista voi tarkoittaa lähes välitöntä kuolemaa, jopa aikuiselle leijonalle. Jos mukana on pentu, kissojen paras asia on olla lähestymättä sitä virkistävää vettä, koska uhrautuva äiti ei anna näiden petojen lähestyä puolustuskyvyttömiä jälkeläisiään ja turvautuu väkivaltaan heti havaittuaan mahdollisen uhan. Leijonien painessa norsujen tehokkaan lammen vartijan työn ansiosta luonnonvaraiset asukkaat nousevat piilopaikoistaan ja palaavat nauttimaan virkistävästä vedestä. Heidän joukossaan chakma-paviaanit laskeutuvat puiden latvista ja sukeltavat virkistävään sivujokeen. Yli 110 senttimetriä korkeat ja jopa 45 kiloa painavat chakma-paviaanit ovat yksi suurimmista apinalajeista. Nämä Kangapanin villit asukkaat ovat lammen vakituisia asukkaita, jotka ovat toivottaneet janoisia matkailijoita tervetulleeksi vuosituhansien ajan. Tummanruskean ja harmaasävyisen turkin ja erottuvan pitkän, alaspäin suuntautuvan kasvonsa ansiosta nämä apinat ovat käytännössä erehtymättömiä jopa tämän kiireisen kevään rikkaassa ekosysteemissä. Nämä kädelliset elävät pienessä, vain muutaman 10 yksilön joukossa jokaisena kuivana kauden aikana, kuinka vielä muutama viikko sitten heidän yksityisen lampiensa rannat muuttuvat satojen lajien turvapaikaksi paeta ahdistavaa kuivuutta. Vaikka tämä voi johtaa kilpailuun luonnonvaroista, totuus on, että paviaanit toivottavat ulkopuoliset tervetulleiksi ilman vastustusta, kunhan ne rajoittuvat nauttimaan vedestä, eivätkä jonkun paviaanitoverinsa mehukkaasta lihasta. Ryhmään, vaikkakaan ei kovinkaan runsaaseen, kuuluu hallitseva uros, joitain naaraat ja tietysti herkkiä nuoria, jotka näkevät jokaista juomapaikkaa lähestyvää kävijää suurella kunnioituksella. Chakma-paviaanit, joilla on lähes loputon vesilähde kodissaan, ovat innokkaita nauttimaan tästä etuoikeutetusta sijainnista. Nämä kädelliset kokoontuvat yhteen matalissa vesissä ja ottavat virkistäviä siemauksia ja hoitavat toisiaan suojautuakseen korkeilta lämpötiloilta. Tämä joukkokäyttäytyminen yleensä vahvistaa ryhmän jäsenten välisiä siteitä paremman rinnakkaiselon saavuttamiseksi. Sammutettuaan janonsa apinat alkavat nyt rauhoittaa vatsansa jyrintää. Yksi chakma-paviaanien vuosituhansia kestäneen selviytymisen salaisuuksista tässä ekosysteemissä on niiden kyky mukauttaa ruokavaliotaan. Nämä kädelliset voivat ruokkia periaatteessa mitä tahansa, mitä he näkevät. Täydellisinä kaikkiruokaisina heidän ruokavalionsa on laaja, ja se koostuu hedelmistä, siemenistä, ruohoista, kukista, sipuleista, hyönteisistä, hämähäkkeistä, matoista, jyrsijöistä ja jopa pienistä antiloopeista. Paviaanin elämä on yksinkertaista. Jos luontoäiti laittaa jotain hänen tielleen, hän nielee sen. Vaatimattoman makunsa ansiosta tämä monipuolinen nisäkäs selviytyy helposti päivistä, jolloin Kangapan ei ole parhaimmillaan. Osoittaakseen läheisiä sosiaalisia suhteitaan, nämä kasvinsyöjät lähtevät usein kaikki yhdessä etsimään ruokaa. Harjoiteltua hajuaistiaan ja tarkkaa näkökykyään käyttämällä he eivät löydä siemeniä tai mukuloita, jotka välttyisivät ruokahalultaan. Nämä ammattimaiset metsänhakijat etsivät maata, nostavat kiviä ja kaivavat maata, olipa välipala kuinka pieni tahansa. On tärkeää, että paviaanit pysyvät hereillä näillä ravinnonhakumatkoilla, sillä ideana on löytää jotain syötävää syömättä. Koska ne ovat yleensä varovaisia lähestyessään vettä ja roikkuvat vain matalimmilla alueilla, panssaroidut krokotiilit eivät ole joukkojen tärkeimpiä huolenaiheita. Näiden kädellisten suurin tappaja ilmestyy näkymättömänä tiheiden niittyjen joukossa. Piilotettu, antamatta pienintäkään vihjettä aikeistaan, ahne leopardi on toinen niistä saalistajista, jotka muuttavat tämän elämän keitaan kuoleman kosteikkoksi. Nähtyään jotain, joka muistuttaa ainakin tätä kesyttämätöntä lihan syöjää, ryhmä pakenee kauhuissaan ja suuntaa suoraan puiden latvojen suhteelliseen turvaan.
Vaikka ensimmäinen vaihtoehto tämän kissaeläimen nähdessään on aina paeta, joskus lauma hylkää kaiken vieraanvaraisuuden, joka heille on ominaista kosteikon vieraille, ja vapauttaa villin vaistonsa kohdata tämä julma pedon. Vaikka nuoret ja naarasleopardit eivät pysty vastustamaan sellaista säälimätöntä vihollista kuin leopardi, kissa löytää itselleen parin suuresta, hallitsevasta urosta. Tämä kädellinen, terävine kulmahampaineen pystyy aiheuttamaan merkittäviä haavoja saalistajalle, joten tämä kyltymätön lihansyöjä välttää aina risteytymistä alfan kanssa. Mutta chakma-paviaaneja uhkaavat uhkat eivät aina johdu häikäilemättömiltä saalistajilta. Joskus suurin uhka näiden kädellisten rauhalliselle elämäntavalle tulee itse joukosta, kunnianhimoisesta urosta, joka haluaa tehdä lausunnon ja vakiinnuttaa itsensä uudeksi alfaksi. Kun tämä villi vallankaappausyritys tapahtuu, hallitsevan miehen on tultava puolustamaan sitä, mikä on hänen. Ennen fyysiseen taisteluun ryhtymistä hallitseva alfa murisee ja kiljuu eräänlaisena varoituksena haastajan kohtaamasta julmuudesta. Pelotellakseen edelleen molemmat urokset näyttävät terävät hampaat ja vaaralliset kulmahampaat juuri ennen kuin ne hyökkäävät suurimmalla osalla vastustajansa. Näissä taisteluissa työnnät, lyönnit ja puremat ovat välittömiä, ja muutamassa minuutissa yksi uroksista heittää pyyhkeen ja hyväksyy asemansa alaisena. Jos jo hallitseva alfa-uros voittaa, joukko voi olla rauhassa tietäen, että hallinto jatkuu. Kuitenkin, kun uusi uros nousee alfaksi, siirtymä on usein kaikkea muuta kuin sujuvaa. Varmistaakseen, että joukon naaraat pääsevät kuumuuteen, äskettäin ylösnoussut johtaja on valmis näyttämään kiihkeimmän puolensa päästämällä eroon entisen alfan jälkeläisistä. Tämä on epäilemättä yksi julmimmista teoista, joita Kangapan voi esittää luonnossa. On kuitenkin välttämätöntä säilyttää joukon geneettinen monimuotoisuus. Pavianien hienostuneiden ravinnonhakukykyjen vuoksi kasvinsyöjät liittyvät usein niihin näille retkille, kiertelevät kasvillisuutta, ja jos he ovat onnekkaita, he voivat nauttia yhdestä tai kahdesta lehdestä tai ehkä hedelmistä, jotka apinat hylkäävät. Impalalle tämä on näppärä tapa löytää ruokaa ilman paljon vaivaa. Kuten sadat muut luonnonvaraiset lajit, nämä keskikokoiset antiloopit näkevät tämän kasteluaukon viimeisenä mahdollisuutensa selviytyä. Kun armoton kuivuus on poistanut savannilta kaikki vesijäämät vuosituhansien suojan jälkeen Kangapanissa, nämä nisäkkäät tietävät tarkalleen mitä tehdä, jotta he eivät antautuisi kuumuuteen ja ylivoimaiseen janoon. Näitä satoja sorkka- ja kavioeläimiä on satoja, ja ne tukkivat kosteikon reunaa, kaikki janoisia ja innokkaita sammuttamaan janoaan. Kiiltävä punertavan ruskea turkki ja uroksilla yli 90 senttimetrin pituiset sarvet ovat impalat yksi niistä lajeista, jotka täyttävät tämän maiseman elämällä ja hyötyvät ekosysteemin etuoikeuksista. Kuivana vuoden aikana, kun ravinnosta tulee pulaa jopa runsaalla Kangapanilla, impalat seuraavat usein muita nisäkkäitä metsästämään niin sanotusti ruohoja, hedelmiä ja siemeniä. Sen lisäksi, että nämä ketterät sorkka- ja kavioeläimet kerjäävät paviaaneja, ne pysyvät usein lähellä norsulaumoja odottaen, että nämä ravistelevat suuria puita rungoillaan, jolloin kaikki hedelmät ja lehdet putoavat maahan, josta ne voivat ketterällä näppäryydellä napsauttaa naposteltavaa. Vaikka yltäkylläisyyden aikoina savannilla nämä sorkka- ja kavioeläimet syövät mieluummin tuoreimpia lehtiä ja ruohoja niiden suuremman ravintoarvon vuoksi, he eivät epäröi niellä mitä tahansa, mitä luoja asettaa heidän tielleen. Vaikka impalat eivät ehkä olekaan siitä täysin tyytyväisiä, niillä on tärkeä paikka ravintoketjussa, ja ne toimivat saaliina lukemattomille petoeläimille. Ravinnon hakumatkansa aikana nämä kasvinsyöjät eivät voi tehdä sitä vakavaa virhettä, että he ovat itse tyytyväisiä. Se, mikä ensisilmäyksellä näyttää rauhalliselta ja seesteiseltä niityltä, voi muuttua muutamassa sekunnissa hurjaksi leijonaksi, joka hyppää eteenpäin voimakkaalla puremalla suoraan kaulaasi. Kun otetaan huomioon näiden antilooppien pieni koko verrattuna muihin kasvinsyöjiin, kuten gnuihin, seeproihin tai puhveleihin, ne ovat helposti saatavilla saalista krokotiileille.
Kun lukuisat näiden vähemmän kestävien sorkka- ja kavioeläinten laumat ryntäävät lähteen rannoilla, aterian saaminen on Matelialle yhtä helppoa kuin suunsa avaaminen. Hyeenat, pahamaineiset raadonsyöjät tappavat kirjaimellisesti lähes merkityksettömän saaliin, joka painaa jopa 70 kiloa. Näiden pelottavien lihansyöjien klaanit voivat jahdata sorkka- ja kavioeläimiä kilometrien päähän syvälle savanniin, jossa uupumus saa ne romahtamaan ja lopulta alistumaan tuhoisaan kuolemaan. Vaikka luontoäiti on armoton kohdistaessaan impaloihin tämän vihamielisen ekosysteemin jokaista petoeläintä, tuhansien vuosien evoluutio on varustanut nämä antiloopit uskomattomilla kyvyillä pakenemaan kiduttajiensa puremasta. Impalat, jotka pystyvät juoksemaan jopa 80 kilometriä tunnissa, ryntäävät tasangoilla heti, kun he havaitsevat lähistöllä saalistajan. Vaikka he eivät pysty ylläpitämään tätä nopeutta pitkiä matkoja, tämä sprintti jättää useimmat lihansyöjät jälkeensä. Ketteryys on toinen taito, jota nämä kasvinsyöjät käyttävät paetakseen saalistajia. Juoksessaan täydellä vauhdilla elämänsä ajan impalat voivat hypätä jopa 3 metrin korkeuteen ja 9 metrin pituiseksi. Mikään ei tietenkään suojaa heitä paremmin kuin eläminen suurissa laumoissa. Koska 50 silmää näkee paremmin kuin pari, nämä nisäkkäät eivät yleensä eksy liian kauas toisistaan ja pysyvät jatkuvasti valppaina. Itse asiassa vaikka muut sorkka- ja kavioeläimet, kuten genuu ja puhveli, uppoavat yöhön rauhalliseen lepoon, näillä kevyemmillä kasvinsyöjillä ei ole sitä ylellisyyttä, koska ne eivät ehkä koskaan näe uuden aamunkoiton valoa. Impalat nukkuvat yleensä korkeintaan 3 tuntia päivässä ja hyvin lyhyitä aikoja, jotka eivät ylitä 10 minuuttia. Kaikki tämä on selviytymistoimenpide, jonka avulla he voivat kantaa luontoäiti heille asetetun taakan. Edistyksellisellä hälytysjärjestelmällä nämä upeat juoksijat pitävät suhteellisen turvallisen alueen lauman ympärillä. Kun he havaitsevat mahdollisen uhan, he puhuvat äänekkäästi, joka varoittaa koko ryhmää, ja se on selvä aloitussignaali. Sekunneissa lauma hajoaa kaikkiin suuntiin, ja antiloopit hyppivät ja kääntyvät jyrkästi juokseessaan hämmentämään saalistajia. Vaikka nopeat sorkka- ja kavioeläimet jättävät lihansyöjät usein tyhjään vatsaan, tietyissä väijytyksissä he eivät voi tehdä mitään, ja petoeläimet vahvistavat paikkansa ravintoketjussa ja syövät onnettomia impaloja. Nopeiden sorkka- ja kavioeläinten, julmien matelioiden ja ilkeiden kissaeläinten lisäksi Kangapan, vesireikä, tarjoaa turvapaikan myös lukemattomille linnuille. Näiden joukossa helmikanat ovat vierailijoita, joita ei koskaan puutu, kun kuiva kausi pyyhkii pois kaikki mahdollisuudet selviytyä savannilla. Korkeintaan 50 senttimetriä pitkien ja jopa 4 kiloa painavien helmikanojen silmiinpistävin piirre, joka tunnetaan myös maalattuina kanoina, on silmiinpistävä sininen pää, jonka päällä on kypärää muistuttava kiimainen ulkonema. Niiden turkki on yhtä silmiinpistävää, ja siinä on harmaan ja mustan sävyjä sekä pieniä valkoisia pilkkuja, jotka antavat heille tähtitaivaan vaikutelman. Kuten impalat, nämä linnut elävät yleensä suurissa ryhmissä muodostaen suuria parvia, jotka vaeltavat tasangoilla etsimään ruokaa. Kuivan kauden saapuessa ja aikoinaan miellyttävän elinympäristön muuttuessa kuivaksi ekosysteemiksi, helmikanat eivät epäröi etsiä parempaa elämää kutsuvasta Kangapanista. Koska niiden ruokavalio on yleensä melko kuivaa, näiden lintujen on jatkuvasti nieltävä vettä, ja koska aurinko aiheuttaa ahdistavaa lämpöä, tämän tärkeän nesteen tarve on välitön. Kastelupaikalle saapuessaan kanat ovat enemmän kuin tervetulleita, sillä toisin kuin pelätyt kissaeläimet, ne ovat täysin vaarattomia paviaaneille, impaloille ja jättiläisvirtahepoille puhumattakaan. Itse asiassa, toisin kuin haittaa muille janoisille vierailijoille, helmikanat ovat enemmän kuin tervetulleita lajeihin, kuten gnuu, puhveli, antilooppi ja kaikki ne, jotka ovat kärsineet punkkitartunnoista, koska tässä nisäkäskasauksessa, jossa hyönteiset haluavat juhlia, nämä linnut omistautuvat tuhoajiensa työhön. Aikaa ja samalla ottaa pois hieno välipala. Sen lisäksi, että helmikana nauttii savannielämän pienistä yksityiskohdista mehukkaan punkin muodossa,
Heillä on todellisina kaikkiruokaisina tavattoman monipuolinen ruokavalio. Heidän ruokalistansa sisältää siemeniä, hedelmiä, etanoita, matoja, toukkia ja käytännössä kaikkea, mitä he kohtaavat pitkillä matkoillaan tasangoilla. Vaikka Kangapanin runsas vesi on vain muutaman askeleen päässä, nämä järkevät linnut eivät pidä tuhlaamisesta tätä elintärkeää nestettä, toisin kuin norsuilla. Kevään virkistäytymisen sijaan he ottavat mieluummin hiekkakylpyjä pitääkseen höyhenpeitteensä puhtaana loisista ja bakteereista. Näissä kylvyissä ne pyörivät kuivassa maassa tai pölyssä poistaakseen ylimääräisen öljyn ja mahdolliset ei-toivotut vierailijat höyhenpeitteistään. Kun ne ravistelevat ja täyttävät siipiään maalla, ne ilmastavat niitä, mikä auttaa heitä ylläpitämään miellyttävää lämpötilaa tämän paahtavan kuivuuden keskellä. Huolimatta siitä, että helmikanat pystyvät levittämään siipiään ja nousemaan lentoon lyhyellä lennolla, ne tunnetaan parhaiten uskomattomista kyvyistään maassa, ketteryydestään ja kykyistään matkustaa hyvin pitkiä matkoja. Pitkän päivän jälkeen, kun kaikki hyönteiset on tapettu, jokainen siemen ja toukat on syöty tielleen ja aurinko antaa heille hetkellisen hengähdystauon tukahduttavasta kuumuudesta, näiden lintujen on aika nukkua. Koska maassa nukkuminen ei ole hyvä idea, kun olet vaaraton helmikana, he käyttävät lentotaitojaan päästäkseen kosteikkoa ympäröivien puiden korkeimpiin oksiin saadakseen suojaa. Täällä he ovat suhteellisen turvassa julmilta petoeläimiltä, jotka tekevät öisiä ratsioitaan ja odottavat metsästääkseen pahaa aavistamatonta saalista pimeyden varjossa. Auringon noustessa jälleen horisontin ylle, helmikanat heräävät ensimmäisten joukossa ja valmistautuvat pitkälle savannilla vaeltavaan päivään, tietysti ilman, että he eksyvät liian kauas tästä arvokkaasta kosteikkoalueesta. Vaikka ne eivät pysty lähettämään puheluita, jotka herättävät kaikkia naapureitaan kuten kotikanat, ne voivat tuottaa ääniä, kuten kilinaa ja kirinaa, jotka eroavat Kangapanin aamunkoiton hiljaisuudesta. Sen lisäksi, että nämä linnut tekevät hyvää työtä tuhohyönteisten torjunnassa kastelupaikan ympärillä, nämä linnut suorittavat tehtävän, jota muut kosteikon rannoilla ryntäävät janoiset pakolaiset ehkä vielä arvostavat. Ne varoittavat äänellään petoeläinten läsnäolosta ja antavat siten hälytyksen paviaaneille, impaloille, gnuille ja muille ihmisille kuolemaan. Kadehdittavan lähes 360 asteen näkökenttänsä ja upean pitkän kantaman näkökentän ansiosta helmikanat voivat havaita pienimmätkin liikkeet kehällään, jolloin ne voivat paeta tässä keitaassa piileviä vaaroja. Huolimatta aina valppaana olemisesta, petoeläimet ovat joskus taitavampia ja onnistuvat saamaan käsiinsä jopa 4 kiloa painavan mehukkaan kanan. Vaikka nämä linnut kohtaavat lukemattomia uhkia raivonsa puutteen vuoksi, yksi niiden tärkeimmistä saalistajista on pelätyt afrikkalaiset villikoirat. Näyttävä turkki ruskean, mustan ja valkoisen sävyissä, jokaiselle yksilölle yksilöllinen kuviointi ja suuret pyöreät korvat, villikoirat, jotka tunnetaan myös nimellä afrikkalaiset villikoirat, ovat yksi niistä lajeista, jotka esittelevät täydellisesti kosteikkoalueen biologista monimuotoisuutta näinä kuumina päivinä. Kun nämä kulmahampaat tunkeutuvat useasta kohdasta kastelupaikkaan, ne aiheuttavat kauhua kasvinsyöjien keskuudessa. Ja monesti helmikanasta tulee onneton uhri ja näiden julmien metsästäjien juhla. Kun otetaan huomioon villikoirien korkea, jopa 90% onnistumisprosentti metsästyksessä, ne päätyvät harvoin poistumaan kosteikolta tyhjään vatsaan. Itse asiassa nämä karkaistut lihansyöjät ovat paljon tehokkaampia kuin hyeenat ja jopa pelätyt leijonat. Vaikka ne eivät koskaan hylkää pientä saalista kuin helmikana, luonnonvaraiset koirat metsästävät usein niinkin suuria saalista kuin impala, gnu tai zebra. Villikoirat eivät ole erityisen huomionarvoisia kooltaan, painavat vain 30 kiloa, eivätkä ole aivan ekosysteemin julmimpien lajien joukossa, ja ne käyttävät muitakin strategioita kuin väijytyksiä tuodakseen ruokaa takaisin laumaansa. Impala-metsästyksen asiantuntijoina nämä kulmahampaat mieluummin vaanivat niitä pitkiä matkoja, sen sijaan että hyökkäsivät yllättäen nopeimpaan saaliinsa, kunnes ne romahtavat väsymyksestä.
Relestrategiaa käyttäen jokainen koira jahtaa sorkka- ja kavioeläintä pitkän matkan, kunnes toinen lihansyöjä tulee tilalle. Kestävyyskilpailussa, joka voi kestää useita minuutteja, nopein, mutta vähiten sitkeä, impala antaa aina periksi, ei pysty edes nousemaan, ja lauma saa nopeasti palkinnot älykkäästä suunnitelmastaan. Toisin kuin useimmat sosiaaliset lihansyöjät, joissa hierarkia määrää, että hallitsevat jäsenet syövät ensin, villikoirien maailmassa pennuille annetaan kunnia ottaa ensimmäiset puremat saaliista. Rauhoitettuaan vatsan kurinat lauma etsii paikkaa, jossa turvautua ankaralta savannin auringolta. Yleensä toisen eläimen hylkäämä kolo tai tiheän kasvillisuuden alue on ihanteellinen paikka koirille levätä. Villikoirien sosiaalinen käyttäytyminen on yksi vaikuttavimmista koko villivaltiossa. Toisin kuin savannin kuninkaat ja vieraanvaraiset paviaanit, joissa alfa-uros seisoo ryhmän herrana ja isäntänä, näiden koirien sosiaalisessa rakenteessa ryhmän ohjakset pitävät usein vanhimmista ja vahvimmista yksilöistä koostuva jalostuspari. Näissä pakkauksissa jokaisen jäsenen väliset siteet ovat todella läheiset, niin että heitä pidetään enemmän perheenä. Näiden saiteiden vahvistamiseksi äänet sirkutuksen, haukun ja ulvomisen muodossa ovat välttämättömiä sekä metsästyksen että seurustelun aikana. Yksi afrikkalaisten villikoirien ainutlaatuisista käyttäytymismalleista ilmenee, kun lauma valmistautuu metsästykseen. Täällä koirat kokoontuvat ja järjestävät eräänlaisen äänestyksen, jossa ne aivastavat omituisella aivastamalla hyväksyvänsä. Näissä metsästystä edeltävissä konsensuksissa hallitsevan parin äänellä on suurempi painoarvo, mikä jättää demokratian syrjään, eikä enemmistöä tarvita seuraavan saaliin tavoittelemiseen. Kuivana vuoden aikana useat laumat saattavat tulla etsimään kulauksen virkistävää vettä sekä, miksi ei, merkittävää saalista tästä elämän ja kuoleman keidaasta. Koska tämä laji ei ole kovin alueellinen, eri ryhmien kohtaamisia voi tapahtua ilman konflikteja. Yksi noin 15 yksilön lauma voi hallita suuria, jopa 200 neliökilometriä savannialueita ja matkustaa pitkiä matkoja joka päivä etsiessään saalista. Verisen kuivuuden seurauksena koirat ovat kuitenkin haluttomia lähtemään kauas kosteikkoalueelta, ja lihansyöjien ei-toivotut vierailut yleistyvät. Jälleen kerran erottuaan muista sosiaalisista lihansyöjistä, kun taas leijonat ja hyeenat näkevät pimeyden täydellisenä mahdollisuutena metsästää. Villikoirat, joilla ei ole mitään salattavaa, mieluummin päivänvaloa herättävät kauhua väsyneissä saaliissaan, jotka pitkän juoksun jälkeen heittävät pyyhkeen ja käärivät itsensä lämpimään kuoleman takkiin. Toinen merkittävä sosiaalinen käyttäytyminen on, että toisin kuin savannin kuninkaat, joissa urokset erotetaan ryhmästä sukukypsyyden saavuttaessa, villikoirien epätyypillisessä sosiaalisessa elämässä naaraat pakotetaan etsimään uusia näköaloja. Teknisten pysähdysten aikana nämä koirat tekevät kangapanin varrella, jonne ne eivät ole koskaan tervetulleita. He eivät aina onnistu saavuttamaan tavoitettaan jäähtyä ja niellä satunnaisia nisäkkäitä matkan varrella. Toisinaan villikoirat saapuvat, kun afrikkalaiset norsut ottavat rentouttavaa mutakylpyä. Eivätkä nämä jättimäiset eläimet siedä yhtään lihan syöjää, vaikka ne olisivat kuinka vaarattomia lähestymään kosteikkoa. Joten sen sijaan, että he olisivat saaneet juoman, hän huomasi jopa 10 000 kiloa painavan pedon. Valtavien afrikkalaisten norsujen lisäksi kangaruupaniin laskeutunut laji, joka ei kestä villikoirien vierailua, ovat jättimäiset, jopa tonnin painoiset härät. Afrikkalaiset puhvelit hyödyntävät suurta kokoaan ja pelottavaa voimaa torjuakseen monia petoeläimiä näiltä elämää antavilta vesiltä. Sen jättimäiset, jopa 1,5 metriä pitkät sarvet, suuret kaviot kruunaavat voimakkaita jalkoja ja turkki on tumma kuin pimeys, joten sinun ei tarvitse miettiä liikaa ymmärtääksesi, miksi näitä sorkka- ja kavioeläimiä kutsutaan mustaksi kuolemaksi. Suurin osa savannipetoeläimistä, olivatpa ne kuinka raivokkaita tahansa, miettivät kahdesti ennen kuin joutuvat suuren afrikkalaisen puhvelin tielle.
sillä ajatus massiivisesta härästä ei kuulosta kovin provosoivalta. Nämä suhteettoman suuret pedot eivät viettäisi päivänsä vihamielisen luonteen kanssa, kun ne ovat uhattuna, vaan elävät hiljaista, vaikeaselkoista elämää ja syövät sadekauden rankkojen kaatosateiden tuottamaa tuoretta ruohoa. Huolimatta siitä, että he eivät ole muuttoliikkeitä, nämä olennaiset selviytyjät eivät ole valmiita istumaan toimettomana säästötoimien myötä, kun kuivuus tuhoaa aikoinaan runsaan biomin. Kuivilla niityillä ja laguuneissa, joista on tullut pelkkiä lätäköitä, resurssien puute on selvä, joten puhvelit lähtevät sinne, missä he tietävät pystyvänsä sammuttamaan janonsa koko kuivan kauden ajan. Elefanttien tapaan kengurupanin villilajit toivottavat sorkka ja kavioeläimet tervetulleiksi avosylin tietäen, että niiden läsnäolo saa petoeläimet miettimään kahdesti tunkeutumaan heidän etuoikeutettuun biomiinsa. Kauan odotetun keväälle saapumisen jälkeen nämä suuret sarvipedot menevät epäröimättä suoraan nauttimaan tämän savannin vastakkaisen kulman runsaimmista luonnonvaroista. Jopa 45 litraa elintärkeää nestettä päivässä tarvitsevien janoisten sonnien ainoa tapa selviytyä tässä kastelupaikassa. Yhtä jättiläismäisten afrikkalaisten norsujen tavoin, puhvelit eivät rajoitu vain ottamaan tarvitsemaansa tästä maan keitasta, vaan he uskaltavat myös nauttia ansaituista virvoista kävellettyään kilometrejä keskellä vihamielistä savannia. Huolimatta valtavasta koostaan, näiden sarvikrokotiilien on oltava varovaisia, mihin ne astuvat, kun ne sukeltavat aaltoileviin vesiin, sillä krokotiilit eivät epäröi lähteä metsästämään tällaista lupaavaa saalista. Vaikka matelian julmuus on tuttu kaikille sivujoen ympärillä, suuri panssaroitu krokotiili uhkaa sitä. Tämä raskas nauta osoittaa, miksi jättimäisen härän kanssa ei kannata sekaisin. Vaikka kyseessä on taistelu vallasta valtaan, ja se käyttää suuria sarviaan aseena, nisäkäs pystyy lyömään matelian ja lähettämään sen takaisin sinne, mistä se tuli yhdellä iskulla. Samoin joissain tilanteissa tarina ei pääty onnellisesti sorkka- ja kavioeläimelle, vaan se päätyy veden julman pedon vatsaan. Varsinkin sairaiden yksilöiden tai nuorten kohdalla krokotiili päätyy yleensä voittajaksi näissä kaksintaisteluissa, joka syö kiloja ja kiloja niiden mehukasta lihaa. Kuitenkin, aivan kuten nuoren vasikan liha voi olla herkkua ahneelle krokotiilille, siitä voi tulla myös matelian viimeinen ateria. Jos jokin villilaji tietää koston todellisen merkityksen, se on afrikkalainen puhveli. Usein, kun lauman jäsen on antautunut ahnean petoeläimen puremaan, ryhmän suurimmat härät ottavat tämän häikäilemättömän teon henkilökohtaisesti ja jättäen taakseen kaiken anteeksiannon käsityksen. He ryntyvät suoraan suurilla sarvillaan syyttämään niitä, jotka vielä muutama sekunti sitten olivat teloittajia. Vaikka yksin tasangoilla vaeltavat yksilöt voivat joutua leijonien ja hyenojen hyökkäyksen kohteeksi, yksikään lihansyöjä ei voi läheskään koskea näiden sorkka- ja kavioeläinten lukuisiin laumiin, koska ne ovat tottuneet puolustamaan toisiaan mahdollisilta uhkilta. Kun pelätyn krokotiilin sijaan hyeenat uskaltavat suurenmoisuudessa sekaantua suurten härkien polulle, kuuluisat raadonsyöjät saavat nämä rohkeat sarveisat palkinnoksi rajattomasta kunnianhimosta. Samaan aikaan kun paljon vähemmän kestävät impalat, nähdessään saalistajan lähestyvän, antavat hälytyksen ja aloittavat nopean paon, afrikkalaisten puhvelien palkeet ja puhkaisut ovat merkki taistelutilaan siirtymisestä, kun lauman jäsen on uhattuna. Nämä pedot noudattavat täydellisesti periaatetta. Jos sotket yhden kanssa, sotket kaikkien kanssa. Näiden sarvieläinten ryhmäelämä on kenties heidän pelottavat sarvet ja suuret sorkat varjoonsa, mikä on heidän suurin rikkautensa selviytymiselle ekosysteemissä, jossa muut sorkka- ja kavioeläimet ovat paljon helpommin saavutettavissa olevaa saalista. Kun aurinko alkaa laskea Kangapaniin, nämä seuralliset kasvinsyöjät vetäytyvät laumansa turvaan lepäämään tähtikirkkaassa yössä. Kun suurempien laumojen jäsenet ajautuvat uneen ryhmän suojelemisen ansiosta, vähemmän onnekkaat yksinäiset urokset vaeltavat tämän vaarallisen biomin läpi.
ajattelemalla virheellisesti, että heidän tumma turkkinsa kätkee heidät pimeyteen. Vain kuu tulee todistamaan tapahtuvan eläimellisyyden. Syvässä yössä näkyy vain muutama silmä. Huudoista ja karjuista päätellen on varmaa, että kosteikkoa oletettavasti yksinäisyydessä vaeltava afrikkalainen puhveli ei ollut yksin. Aamunkoiton saapuminen paljastaa tapahtuneen hirmuteon jäänteet. Vain puoliksi syödyt jäännökset ovat todisteena sorkka- ja kavioeläinten kärsimästä julmuudesta villin kissaeläimen käsissä. Vaikka päivällä mahtava härkä voi vastustaa nälkäisen leijonan häikäilemättömiä aikeita, yö kuuluu tälle ahnealle tappajalle, eikä rikospaikka ole väärä. Paksun kasvillisuuden seassa piilossa ja kauhuissaan kasvinsyöjiä vaeltaessa lähinnä hämärässä on käytännössä mahdotonta paeta savannin kuninkaallisten tappavaa puremaa. Vaikka ne eivät yleensä kulje kosteikolla sadekauden aikana, uutiset suuresta villieläinten kerääntymisestä Kangapanin rannoille ovat saavuttaneet heidän korviinsa, ja 10 raivokkaat leijonat, jotka elävät pääasiassa Zambezi-joen ympäristössä, eivät epäröi ilmestyä paikalle, jossa heidän läsnäolonsa ei selvästikään ole tervetullutta. Melkein jokainen janoinen muukalainen, joka tulee kastelupaikalle, voi helposti joutua näiden kärkipetojen saaliiksi. Pienistä helmikanoista mahtavaan afrikkalaiseen puhveliin, melkein kukaan ei voi paeta näiden jättimäisten ja kaikkea muuta kuin jalokissojen ruokahalua. Vaikka ne voivat täydentää nesteen tarpeensa ahmimalla suuria sorkka- ja kavioeläimiä savannia kohdanneen kauhean kuivuuden vuoksi, jopa nämä pelätyt tappajat joutuvat toisinaan lähelle juomista kastelupaikasta. Huolimatta siitä, että näillä vesillä on jopa 4 metriä pitkiä jättimäisiä matelioita, heidän asemansa savannin herroina tarkoittaa, että he juovat epäröimättä. Matalissa vesissä jopa villit, Niilin krokotiilit voivat joutua vaikeuksiin käsien taistelussa lähes 200 kiloa painavan leijonan kanssa. Kun kaikkivaltias kissa nauttii virkistävästä siemauksesta, muut Kangapanille saapuneet janoiset lajit eivät viihdy niin hyvin. Paviaanit, jotka ovat tietoisia kissan läsnäolon merkityksestä, pakenevat korkealle puihin. Impalat ja seeprat ovat mieluummin hajallaan kuiville tasangoille, ainakin hetkeksi, kunnes saalistaja jättää tämän keitaan yksin, kun taas linnut, kuten jabirus, ovat mieluummin etsineet turvaa taivaan turvasta. Ne, jotka eivät ole edes säikähtäneet julman saalistajan saapuessa, ovat jättimäiset afrikkalaiset norsut, jotka tietävät erittäin hyvin, että heidän järjettömän kokonsa ylittää ne näiden kissaeläinten puremarajojen ulkopuolella. Pikkuhiljaa jännitteet kuitenkin nousevat ilmaan, ja korppikotkojen ilmaantuessa taivaalle, selkeä kuoleman aavistus, valtavat täplät päättävät, että nyt riittää, ja saalistajan kosteikkonautojen aika on päättynyt. Nämä valtavat elävät vuoret törmäävät silmänräpäyksessä pitkillä hampaillaan kissan kimppuun, joka julmassa todellisuustarkastuksessa huomaa, että kaikki savannilla oleskelevat sen pureman alistumaan. Leijona, jolla ei ole puhuttavaa strategiaa, päättää hylätä kevään, tietysti aina piilevänä paluuhkana. Kissan karkaamisen myötä Kangapanin villieläimet ovat vähitellen palaamassa luonnolliseen tilaansa, ja janoiset kasvinsyöjät palaavat Sivujoen rannoille. Keskellä leijonan tunkeutumisen aiheuttamaa kaaosta jotkut hyeenat hyödyntävät vangitakseen neuvottoman seepran, joka eksyy laumansa taakse. Vaikka nämä hevoseläimet voivat suojautua lihansyöjiltä ryhmän suojeluksessa, ne ovat yksinään helppo saalis lukuisille hyanidiklaaneille. Vaikka hyeenat ovat tehneet kovan työn saaliinsa metsästämisessä, he eivät pääse nauttimaan sorkka- ja kavioeläimen mehukkaasta lihasta. Koska maailma näyttää olevan ylösalaisin, läheinen ylpeys leijonasta tulee ottamaan haltuunsa näiden julmien lihansyöjien metsästyksen. Vaikka hyenoilla on tunnettu maine raadon syöjinä, ja ne ovat vastuussa saalisvarkauksista tasangoilla, totuus on, että heidän suhteensa savannin kuninkaisiin vaikuttavat eniten näihin luonnonrikollisiin tekoihin. Kun kissalauma elää hyenaklanin lähellä, niiden suurempi koko ja julmuus ovat nopeita aterian yhteydessä ja ottavat sen, mikä heille kuuluu.
koska vain yksi uros pystyy kukistamaan jopa 6 hyeenaa käsitaistelussa samanaikaisesti. Nämä nisäkkäät jättävät hänet mieluummin irti katsomaan kissaeläinten nauttivan hänen ponnisteluistaan. Runsaan aterian jälkeen, täysi ylpeys täynnä, nämä suuret kissat asettuvat lepäämään vehreän puun alle, suojautuakseen paahtavan auringolta. Jopa 20 tuntia vuorokaudessa lepäävien leijonien yksi suosikkiaktiviteeteista on epäilemättä makaaminen mukavalla laitumella ja uroksilla tuulen räpyttelevän harjansa. Vaikka nämä kovettuneet lihansyöjät voivat vaikeina aikoina kestää pitkiäkin nälänhätäjaksoja, jolloin satoja saaliita romahtavat kosteikkojen rannoilla, leijonien ei tarvitse nähdä nälkää. Tällä kertaa onneton saalis ei ole jättimäinen Afrikka-puhveli tai raidallinen zebra, vaan huoleton gnu, joka laiduntelee rauhassa täysin tietämättä olevansa viimeisiä minuuttejaan. Gnuilla on keskeinen rooli suurten leijonaylpeiden ylläpitämisessä, koska ne ovat mittavia saalista ja näiden häikäilemättömien strategien metsästys on suhteellisen helppoa. Kun leijona kohtaa yksinäisen sorkka- ja kavioeläimen, on ikään kuin heille olisi jaettu ateria hopeavadilla. Hiljaisesti eri kulmista saalistansa kiertävä kasvissyöjä tajuaa joutuneensa väijytykseen, mutta on liian myöhäistä ja kissaeläimet voivat melkein maistaa lihaa. Jopa tusinaa hurjaa naarasleijonaa vastaan tämä kynsi ei voi tehdä muuta kuin rukoilla nopeaa kuolemaa. Metsästäessään sorkka- ja kavioeläimen leijonat ovat iloisesti yllättyneitä huomatessaan, että elefanttilaumat ovat hylänneet kosteikon kohtalonsa varaan. Vaikka Kangapanilla onkin maine loputtoman veden keitaana, kaikki päättyy. Kuukausien intensiivisen kuumuuden ja tuhansien luonnonvaraisten lajien janoa sammuttaneen Sivujoen jälkeen säiliö on saavuttanut vaarallisen alhaisen tason. Vaikka kissaeläimet kokevat, että heillä ei ole suuria norsuja, vapaat kädet asettua kastelupaikalle ja määrätä kauhun valtakuntansa. Kosteikon vähentyneillä vesillä on edelleen jättiläisiä, jotka eivät epäröi puolustaa aluettaan kaikilta saalistajilta, jotka pyrkivät valtaamaan heidän ekosysteeminsä. Kyllästynyt katselemaan leijonien jahtaavan paviaaneja, seeproja, impaloja ja kaikkia rantaa lähellä olevia kasvinsyöjiä virkistävän juoman saamiseksi. Massiivinen, yli 4 tonnia painava virtahepo pomppaa ulos vedestä ja marssii suoraan yllättyneitä leijonia kohti. Jopa 3 kertaa kissojen pureman ansiosta jättimäinen virtahepo pystyy tuhoamaan yhden näistä lihansyöjistä muutamassa sekunnissa, joko hyökkäämällä niiden kimppuun yli 60 senttimetriä pitkillään hampaillaan tai tallaamalla niitä valtavalla massallaan. Nähdessään, että Kangapanilla on uusi suojelija, leijonat päättävät turvautua taas Tasangolle, missä he voivat levittää kauhunsa kauas pelottavasta patchynahkasta. Rohkea virtahepo puolestaan palaa edelleen kutsuvaan kosteikkoon nauttimaan virkistävästä vedestä. Toisin kuin raivokkaasti ajaessaan leijonat ulos kastelupaikasta, tämä temperamenttinen jättiläinen nousee harvoin mukavalta ahvenelta kosteikkoalueella päiväsaikaan. Nämä valtavat nisäkkäät suojelevat itseään kuivuuden aiheuttamalta sietämättömältä kuumuudelta, usein veden alla, vain silmät ja sieraimet näkyvissä. Vaikka Kangapan Wetland on parhaimmillaan ja kokee helleaallon huipun, pysyvänä asukkaana virtahepo ei aio muuttaa muualle. Tämä on sen koti, ja jos sen on pakko, se tuhoutuu sen mukana. Huolimatta siitä, että tämä puolivedessä elävä peto viettää suuren osan ajastaan veden alla, sen uimataidot ovat yllättäen kyseenalaiset. Suurimman osan ajastaan Sivujoessa se viettää aikaansa kävellen tai hyppäämällä maassa lepäämällä. Niinä kuumina päivinä, jolloin se makaa uupuneena ja haluaa levätä, tämä patchynahka käyttää uskomatonta kykyään nukkua vedessä ilman pelkoa hukkumisesta. Vaistollisen refleksin ansiosta eläin nousee pintaan poistumatta koskaan syvästä lepostaan. Toisin kuin muut luonnonvaraiset lajit, jotka näkevät Kangapanin tilapäisenä kodina, pakenemaan paahtavan kuivuuden edessä, tämä sorkka- ja kavioeläin ei hylkää hyvän tahtoista biomiaan sadekauden palatessa.
Sen lisäksi, että nämä pitkät kylvyt suojaavat itsensä viileään kosteikkoon upottamisen helteeltä, ne ovat selviytymiskeino, joka suojaa heidän herkkää ihoaan auringon säteeltä. Vaikka tämä yli 15 senttimetrin paksuinen kerros ei läpäise jopa leijonien julmaa puremaa, säälimätön aurinko voi aiheuttaa vakavia palovammoja. Pitkäaikaisen upotuksensa lisäksi patchnahka levittää usein runsaan mutakerroksen, joka toimii lisäsuojana auringon säteitä vastaan. Vaikka heiltä puuttuu hikirauhaset, nämä jättiläiset erittävät punertavaa ainetta, jota puhekielessä kutsutaan verihieksi, joka toimii myös luonnollisena aurinkosuojana. Kun aurinko, virtahevon vannoutunut vihollinen, vajoaa hitaasti horisontin alapuolelle, tämä kasvissyöjä yökyöpeli päättää tulla ulos ja ruokkia mitä tahansa sen tiellä kulkevaa ruohoa. Huolimatta siitä, että tämä nisäkäs herättää kauhua jopa ahneisiin leijoniin, se ei ole kiinnostunut lihasta, vaan mieluummin nielee jopa 50 kiloa ravitsevaa ruohoa joka ilta. Nämä kuutamoiset kävelyt ovat kaikkea muuta kuin lyhyitä, sillä kasvinsyöjä matkustaa jopa 8 kilometriä savannille etsiessään viimeistäkin ruohokimppua täyttääkseen vaativan ruokakiintiönsä. Tämä prosessi kestää usein jopa 5 tuntia päivässä. Toistamalla tätä rutiinia uskonnollisesti joka päivä, sen valtavan kokonsa vuoksi se jopa luo polkuja kasvillisuuden läpi, jotka voivat toimia poluina muille lajeille, jolloin ne voivat löytää keitaan helpommin, mikä voi kirjaimellisesti pelastaa heidän henkensä. Sen lisäksi, että virtahepot luovat tällaisia valtateitä kosteikkoon, heillä on ratkaiseva rooli kivennäisaineiden toimittamisessa Kangapanin vesiin, sillä kaiken heidän syömänsä ruuan on sulatettuaan mentävä jonnekin. Ulostetaan jopa yli 100 kiloa yhdellä istumalla, ja kaikki ulosteen sisältämät kivennäisaineet leviävät kaikkialle veteen ja tulevat osaksi näiden janoisten luonnonvaraisten lajien ruokavaliota. Vaikka virtahevon yölliset tavat saattavat tuntua strategialta, jolla vältetään kosteikkoympäristössä vainoavien petoeläinten kohtaaminen, totuus on, että tämä valtava peto on osoittanut, ettei se pelkää ahneita lihansyöjiä, jotka haluavat haastaa sen. Ei pelaajia, yksikin purema voi tehdä lopun kiistalle leijonien, hyenojen tai villikoirien kanssa. Jopa vedessä, jossa krokotiilit tuntevat omistavansa kasteluaukon, suurimmat urokset kohtaavat matelioita ajattelematta, jättiläisten taistelussa Kangapanin vesien hallitsemisesta. Vaikka näissä kaksintaisteluissa ei ole mitään kiveen hakattua, raivoissaan raivokas nahka päätyy useimmiten opettamaan matelialle oppitunnin, jota se ei koskaan unohda, puree sen panssaroitua ruumista ja ravistaa sitä rajusti puolelta toiselle. Virtahevon vaaralliselle matelialle aiheuttamat vakavat vammat ovat erinomaisia uutisia kudun kaltaisille janoisille sorkka- ja kavioeläimille. Nämä jopa 300 kiloa painavat ja vaikuttava ulkonäkö, kapea runko, pitkät jalat ja kaunis punertavan ruskea turkki. Nämä antiloopit ovat yksi majesteettisimpia olentoja, jotka vierailevat runsaassa Kangapan, ekosysteemissä kuumana ja jo pitkään jatkuneen kuivana vuoden aikana. Vaikka niiden vaikuttava koko tekee niistä luonnon ihmeitä, uroksilla pitkä, spiraalimainen V-muotoinen, jopa 1,5 metrin mittainen sarvi varastaa esityksen. Kun afrikkalainen krokotiili on hetkeksi poissa toiminnasta sen jälkeen kun se kohtasi hurjan virtahevon, kudu voi nyt nauttia tämän siunatun sivujoen vesistä epäröimättä. Vaikka niillä on poikkeuksellinen kyky saada vettä lehdistä, versoista ja hedelmistä koostuvasta ruokavaliostaan, yksikään savannilla oleva nisäkäs ei kieltäytyisi siemailemasta tästä elämän keväästä, eivätkä nämä antiloopit ole poikkeus. Kun naaraat ja pojat elävät jopa 10 laumoissa, urokset valitsevat yksinäisen elämän ja irtautuvat erakkomaisesta rutiinistaan vasta pesimäkauden saapuessa. Mutta tasangon ankarissa olosuhteissa viimeinen asia, jota tämä kudu ajattelee, on perheen laajentaminen. Koska saatavilla on yhä vähemmän lehtiä ja ruohoja, tämä kasvinsyöjä, osoittaakseen haluavansa selviytyä, tutkii jokaisen sentin maasta etsiäkseen versoja, mukuloita tai juuria. Köyhinä aikoina mikä tahansa välipala, oli se kuinka pieni tahansa, tuntuu taivaan mannalta.
Vaikka kudu onkin erittäin iloinen siitä, ettei hänen tarvitse huolehtia, ainakaan hetkeksi, villin krokotiilin hyökkäyksistä, hän tietää varsin hyvin, että tässä vaativassa ekosysteemissä jopa 300 kiloa painava rauhallinen kasvinsyöjä on kuin kohde olisi päänsä päällä. Jotta Kangapanissa vieraileville petoeläimille ei tulisi maukasta ateriaa, luontoäiti on lahjoittanut heille vertaansa vailla olevat naamiointitaidot. Lähes 0,5 tonnia painavan suuren sorkka- ja kavioeläimen peittäminen on vaikea tehtävä, mutta sen ruskean ja harmaan turkkinsa ja valkoraidallisen turkin ansiosta tämä antilooppi voi jäädä täysin huomaamatta kaukaa. Usein selviytymistoimenpiteenä, kun he havaitsevat saalistajan lähistöllä. Sen sijaan, että he pakenevat nopeasti, he päättävät pysyä liikkumattomina ja antaa naamiointinsa tehdä työn. Toisinaan, vaikkakin holtiton, tämä varkain perustuva strategia voi toimia. Jos saalistajat haluavat yllättää kudun, heidän on ponnisteltava terävän näköaistinsa ja koulutetun kuulonsa ansiosta. Kun nämä kasvinsyöjät huomaavat löytäneensä, he eivät epäröi paeta täydellä nopeudella karun kosteikkopohjan yli. Tätä varten ne pystyvät vaikuttamaan yli 2 metrin korkeuteen ja juoksemaan jopa 96 kilometriä tunnissa lyhyitä matkoja. Vaikka yksinäisten urosten on pysyttävä valppaana suojellakseen itseään, naaraat ja vasikat sisältävät usein haukuvaa ääntä aistiessaan mahdollisen uhan. Tämän varoituksen myötä antiloopit eivät jätä jälkeäkään läsnäolostaan, vaan pakenevat muutamassa sekunnissa. Tämän hälytysjärjestelmän lisäksi näillä älykkäillä kasvinsyöjillä on laaja äänitysvalikoima, jolla he kommunikoivat ikätovereidensa kanssa. Murisemalla, naputtamalla ja surinalla he pitävät läheistä yhteyttä muihin lähellä oleviin antilooppeihin, olivatpa ne laumansa jäseniä tai yksinäisiä matkustajia. Vaikka kuduantilooppi osoittautuu todelliseksi esimerkiksi villistä selviytyjästä, joskus sen teräväkin näkökyky ei pysty ennustamaan väijytystä, johon se joutuu. Huolimatta siitä, että kilometrien päässä ei nähdä mahdollisia uhkia, rauhanomaiselta näyttävä nurmialue on kaikkea muuta kuin, ja sieltä nousee villi, 90-kiloinen leopardi, joka on valmis metsästämään jopa 3 kertaa sen kokoisen saaliin. Fyysisiä haittoja lukuun ottamatta, leopardi on selkeä suosikki voittaa voiton tässä taistelussa. Voimakas purenta, joka iskee kauhua savannilla, ja joukko teräviä, sisäänvedettäviä kynsiä, on vain ajan kysymys, milloin tämä kissa tarttuu kudun kaulaan ja tukahduttaa sen murskaamalla sen henkitorven. Kun hallussaan on tällainen herkkä saalis, leopardi ei saa epäröidä, ja Kangapanin läheisyydessä olevien puiden suuren määrän ansiosta se onnistuu viemään metsästyksensä hedelmät suoraan korkeille oksille, joissa hyeenat tai leijonat eivät voi kuinka kovasti yrittääkään varastaa impalaa kuin viikoksi ruhoa. Tämä kissa, joka ei asu laumassa tai ole yhtä nopea kuin lähisukulaisensa gepardi, käyttää yleensä vainoamisstrategiaa saaliinsa kimppuun ja hyppää suoraan niitä kohti. Koska pieninkin virhe voi tulla kalliiksi yksin metsästettäessä, tämä ahne tappaja voi viettää tuntikausia katsellen onnetonta uhriaan odottaen oikeaa hetkeä iskemään. Koska se saa lähes kaiken veden tarpeensa mehukkaasta saaliistaan, elintärkeän nesteen runsaus ei yleensä ole syy siihen, miksi tämä jättiläiskissa vierailee Kangapanissa. Kuten leijonienkin kohdalla, uutiset lähes äärettömästä saalismäärästä tässä keitaassa ovat saavuttaneet tämän kissan korviin. Eikä se eksy kauas kastelupaikasta nähdessään omin silmin satoja ehdokkaita osaksi ruokavaliotaan impalan, gnuun, seepran ja kudun muodossa. Vaikka tämä lihansyöjä saattaa toisinaan näkyä kirkkaan päivävalossa keskellä kastelupaikkaa ja metsästää saaliinsa, vaikka tämä lihansyöjä piittaamatta kaikesta säädyllisyydestä on totuus, että tämän kissan suosikkiaika metsästää on silloin, kun pimeys peittää savannin ja sen mahdollinen saalis kaulassaan tuntee kauhua, kun ei tiedä missä metsästäjä on. Yön varjossa kissalla on vapaus tehdä kaikki halveksittavat tekonsa, mikä tekee ennenaikaisen lopun kaikille puolustuskyvyttömille kasvinsyöjille, jotka ylittävät sen tiensä
Kun leijonat hyökkäävät kosteikkoa vastaan, paviaanit tuntevat olonsa turvalliseksi puiden latvoissa, kun taas leopardi näyttää vaativan yhdenkädellisistä. Edes maasta pysyminen ei takaa selviytymistä. Koska olet upea puukiipeilijä, et koskaan tiedä milloin armoton kissa uskaltaa mennä ja löytää illallisen korkealta, mikä aiheuttaa kaaosta chakma-paviaanijoukoissa. Yöhyökkäysten aikana kosteikkoon kädelliset kuulevat omakohtaisesti kärsimyksestä, jota tämä saalistaja voi aiheuttaa uhreilleen. Huolimatta siitä, että tämä kissa ei pysty karjumaan, se lähettää metsästyksensä aikana ääniä, kuten murinaa ja haukkumista. Ääniä, jotka jäävät sekä sen kuolevan saaliin, että avuttomana lähellä kuuntelevien mieliin. Huolimatta siitä, että leopardi tuntee olevansa kaikki voipa osoittanut kaiken raivonsa yön varjossa, se ei ole vapautettu joutumasta Kangapanin suojelemiseen johtaneiden suurten kasvinsyöjien raivoon. Afrikkalaiset puhvelit, virtahevot ja norsut eivät voi sietää kissan terrorisoivaa heidän elinympäristöään, ja jos he näkevät mahdollisuuden hyökätä tätä häikäilemätöntä saalistajaa vastaan, he tarttuvat siihen. Keskellä kuumaa savannia näyttää siltä, että kosto voi olla ruoka, joka tarjoillaan parhaiten kylmänä. Kun päivät kuluvat ja säiliö saavuttaa kriittisen veden pinnan, jännitteet janoisten eläinten keskuudessa saavuttavat huippunsa, ja taistelu niukoista luonnonvaroista raivoaa joka kolkassa. Kuitenkin, aivan kuten luontoäiti sallii kaikki onnettomuudet, jotka tapahtuvat kuivana vuoden aikana, armon osoituksella taivas kaukaisuudessa ilmoittaa myrskystä. Ja aivan kuin ihmeen kautta jättimäiset pilvet vapauttavat valtavia määriä elintärkeää nestettä koko tasangolle. Sateiden saapuessa kaikki Kangapaniin turvautuneet janoiset ulkomaalaiset suuntaavat muihin kohteisiin, joissa he voivat nauttia sateiden tuomista lahjoista. Paviaanit, virtahepot ja muut, tämän etuoikeutetun biomin pysyvät asukkaat eivät tietenkään koskaan jättäisi kotoaan. Vaikka sadekausi on vasta alkanut, Kangapan-joki on jo alkanut valmistautua tulevaan kuivakauteen. Muutaman seuraavan kuukauden aikana tämä sivujoki varastoi tuhansia tonneja elintärkeää nestettä valmistautuakseen kaikille lajeille, jotka näkevät viimeisen mahdollisuutensa selviytyä tämän säiliön virkistävissä vesissä. Vaikka hauras tasapaino sateiden ja kuivuuden välillä hallitsee elämää tässä herkässä biomessa, ilmastonmuutoksen vaikutukset eivät ole odottaneet kauan, edes niinkin kestävässä ekosysteemissä kuin tämä. Lämpötilojen noustessa maailmanlaajuisesti ja erityisesti tällä Afrikan mantereen alueella, kuivakausi pitenee, mikä rajoittaa usein sademäärän vain muutamaan viikkoon. Tämän seurauksena Kangapan voi menettää asemansa villieläinten turvapaikkana ja vaikuttaa pysyvästi ekosysteemiin satojen kilometrien päässä. Ilman tätä ikuista kosteikkoa tuhannet nisäkkäät, matelijat, linnut ja kalat löytäisivät henkensä keskellä kuivaa savannia, ilman ainuttakaan vesipisaraa. Hyvä uutinen on, että tämä skenaario ei ole kaukana toteutumisesta, ja monet paikalliset organisaatiot ovat jo ryhtyneet toimiin tämän majesteettisen ekosysteemin säilyttämiseksi savannin keskellä. Jotkin paikalliset leirit varmistavat riittävän vesihuollon kosteikolla jopa niin pitkälle, että ne pumppaavat huomattavia määriä haluttua nestettä suoraan säiliöön, jolloin janoiset erämaavieraat voivat kestää vuoden kuumimmat kuukaudet. Kangapan on elävä esimerkki siitä, että koordinoidulla toiminnalla ekosysteemiä voidaan säilyttää myös ilmastonmuutoksen vakavimpien vaikutusten edessä. Piditkö Kangapan eläinlajin villieläintarinoista? Mikset antaisi meille tykkäystä auttaaksesi meitä jatkamaan näiden fantastisten luontotarinoiden jakamista? Jos haluat pysyä ajan tasalla dokumenteistamme, voit myös klikata ilmoituskelloa, jotta et missaa seuraavia videoitamme. Jos haluat auttaa useampia ihmisiä saamaan tietoa näiden eläinlajien kohtaamasta taistelusta janoa vastaan, voit jakaa videon ystävillesi. Nähdään ensi kerralla enemmän petoeläimiä, suuria nisäkkäitä ja ennen kaikkea tarinoita villieläimistä.